Tällä kertaa tuli tehtyä tällaista jotain suikeroa. Tää oli 30% alennuksessa nyt tämä tuote ja Pernatto uudessa, mutta tarkoitus ei nyt näyttää tätä tällä kertaa, vaan tarkoitus on näyttää tätä. Löytyi tällainenkin tuolta S-Marketista. Pepperoni. Ajattelin sitä eilistä pizzaa varten, että jos ei ole tarpeeksi tulinen, niin ostin tällaisiakin. Ja maistetaan näitä, että onhan mä näitä maistanut aikaisemminkin, mutta maistetaan nyt, että millaisia on ihan jos syö tälleen pelkästään, niin aika kirpsakkaan makuinen on kyllä tää tuote. Ja on tosiaan varmaan halvimpia, siellä oli jotain tiukemman makuisia ja vahvoja ja maksoi paljon enemmän, mutta en mä tiedä voiko olla sitten vahvempaa kuin nää. Että mielestäni ihan hyvä tuote tääkin taas, että suosittelen kyllä tätäkin.